Moikka kaikille. Tilatkaa, hyvät kuulijat ja rakkaat vanhini kanavaseuraajat. Tilatkaa tämän tubettajan kanava, jos haluatte tilata. Täältä tulee kivaa settiä. Puhua monessa asiassa, hyvää juttua. Katsoin hänen lähetessä silloin tänään yhdessä vaiheessa. Ja kannattaa myös tilata meikäläisen kanava, eli mestari Niko Kemppainen kanava, jos tykkää meikäläisen videoista ja lähetyksistä. Jolle ei ole vielä tilannut meikäläisen kanavaa. Eli mestari Niko Kemppaisen kanava. Hyvää illanjatkoa, se on nyt moro. Huomisen aamu, kello 19 aamulla tulee mestari Niko Kemppaisen kanavalla, niin multilive-lähetys. Kello 19 aamulla, se on nyt moro.